Rakas lapseni, aloitin kirjoittamaan muistelmiani jo 10-vuotiaana. Tänä isänpäivänä luen sinulle tarinan kouluvuosistani. Näiltä sivulta selviää, kuinka tulin kiusatuksi ja kuinka lopulta vaikeuksien kautta sain kunnianimen Saunamajuri. Ja siihen paikkaan loppui myös kiusaaminen. Näytin nimittäin kiusaajilleni närhemunat. En tietenkään kirjaimellisesti. Se on sellainen sanonta. Olli, voisitko sinä esittää minua muksuna? No mikä ettei. Olisiko tää hyvä ääni? Kyllä, ja muista puhua kirjakieltä. Minä puhuin lapsena aina kirjakieltä. Ja Elias, vetäisitkö sinä isäni Taiton roolin? Sopiihan se. Paljon onnea vaan, rakas isä. Tiedätkö, mikä päivä tänään on? Eikö se ole isänpäivä? Kyllä. Hyvää isänpäivää, isä hyvä. Kiitosta vaan, Lauri poikaseni. Tein sinulle kortin. Siinä on kuva. Siinähän olen minä, mutta silinteri päässä. Sinä olet melkein kuin Suomen toinen presidentti Lauri Christian Relander, joka aina matkusteli, niin kuin sinäkin, isä. Häntä sanottiin Reissu-Lasseksi. Oho, yllätät minut historian tuntemuksellasi, Lauri. Onpas tosiaan upea kortti. Tämä pääsee aitiopaikalle. Voinko nyt mennä? Etkö jää syömään kakkua? Mutta muumit tulee kohta. Hyvä on. Sadekuura riittää vielä huomisellekin. Päivän mittaan sää muuttumassa aurinkoiseksi. Alavilla mailla Hallan vaara. Tulehan jo, Lauri, maistamaan vähän kakkua. Ei, en pysty. Minun pitää aloittaa muistelmieni kirjoittaminen välittömästi. Muumipappakin kirjoittaa muistelmia ja hänellä on silinterihattu ja hänkin on kova reissaamaan. Ehkä minustakin tulee Reissu-Lasse tai Suomen seuraava presidentti. Tulehan nyt syömään. Ethän voi kirjoittaa muistelmia tyhjällä vatsalla. Tai varsinkaan kohota presidentin asemaan. Ihannoin niin paljon Muumipappaa ja Reissu-Lassea, että aloin käyttämään silinteriä myös koulussa. Elias, voitko vetää tässä kohtaa Maken roolin? Okei. Minä puolestani esitän Jereä. Jes, välkkä alkaa! Mennäänkö vutaamaan? Totta kai, eihän me muuta tehäkään! Litti on Suomen ykkönen! Ota koppi! Kumpi eikä kentällä? Mä haluun laukoa tällä kertaa! Okei, sulla on 3 rankkua, mut sit on mun vuki! Litti kiihdyttää takavasemmalta! Miksu Paatelainen on täysin unessa ja Litti laukaisee! Silinteripää pois kentältä! Ai minä vai? Lähde menee nyt! Älä sotke meidän peliä! Anna se pallo! Mihin se katosi? Silari Lauri pölli meidän pallon! Kerrotaan opettajalle! Opee! Opee! Ja rehtorin kanslianhan se pikkulaurin tie sitten johti. Esitän itse seuraavassa kohtauksessa rehtori Salomaata. Lauri, sinä olet saanut useampia valituksia siitä, että seurailet Jereä ja Markusta. Viimeisimpänä pisarana sinä veilt heitä pallon pelistä ja piilotit sen. Jätä meidät rauhaan! Mutta kun minä niin tahtoisin leikkiä teidän kanssa. Pyh, ei me leikitä. Mitä te sitten teette? Pelataan futista ja me halutaan Jeren kanssa vaan olla ja jutella meidän asioista. Miksi sä aina seuraat meitä? Minä niin haluaisin olla mukana seurassa. Hanki omia kavereita. Voi Lauri kuule, on ihan ymmärrettävää, että sinä haluaisit olla Jeren ja Markuksen kaveri. He ovat tosi kivoja poikia, niin kuin sinäkin. Voitaisiinko kuitenkin sopia, että et vie heidän palloaan? Sopiihan se. Ja olkaa reiluja ja ottakaa Laurin mukaan jalkapallopeliin, jos hän niin toivoo. Ketään ei saa jättää ulkopuolelle. Mutta me halutaan pelata kahdestaan. Koulupäivän aikana kaikki pitää ottaa mukaan.
Pelatkaa kahdestaan vapaa-ajalla. Silari Lauri futispeliin mukaan. Mitäköhän siitäkin tulee? Ketään ei saa nimitellä. Mutta kun se käyttää silinterihattua koulussa, et sä tajuu. Jos vielä kuulen tuon pilkkanimen mainittavan, niin otan yhteyttä vanhempiinne. Isä, sinä tulit! Jere ja Markus, te voitte nyt mennä. Hyvää päivää. Kiitos kun pääsit tulemaan. Lauri on joutunut hankaluuksiin luokkatovereidensa kanssa. Lauri on seuraillut Jereä ja Markusta ja viimeisimpänä piilottanut heidän jalkapallonsa. Mutta isä, minä halusin vain leikkiä ja pelata heidän kanssaan. Voi Lauri, ei muita saa seurata. Lauri, onko sinulla ketään kaveria teidän luokalla? Ei sillä Laurilla oikein taida kavereita olla, vai mitä? Niin kai se on. Lauri on keskittynyt muistelmiensa kirjoittamiseen ja Suomen historian opiskeluun. Fiksu poika. Siitä tulee vielä presidentti. Kiitos isä. Minä kun ajattelin, että saisin muut innostumaan, kun otan pallon haltuuni kuin Jari Litmanen konsanaan. Haluaisitko sinä, Lauri, kavereita? Haluaisin minä, mutta miten? Ihmisiä tulee lähestyä oikealla tavalla. Mikä on oikea tapa? Kaverit ovat tuon ikäiselle hyvin tärkeitä. Mitä jos te ilmoittaisitte Laurin vaikka harrastuskerhoon, kuten Pekkalan pallopoikiin? Tuohan on hyvä idea, eikö se olekin Lauri? Juu. Keksitään sinulle joku hyvä harrastus. Äläkä enää seuraa muita. Älä myöskään varasta muiden palloa. Mutta isä, en minä varastanut. Se oli vain piiloleikkiä. Voi Lauri. Kiitoksia ajastanne ja oikein hyvää päivänjatkoa. Kiitos teille. Lauri, toivottavasti sinä löydät hyvän harrastuksen. Olet oikein terävä poika. Luin sinun kirjoitelmasi Suomen itsenäistymisestä ja se oli koskettava. Eihän siitä jalkapallosta mitään tullut. Jätin palloilun suosiolla muille. Sitten isä löysi minulle shakkikerhon. Ja siellä oli mukava harjoittaa taktista ja loogista ajattelua. Shakkikerhosta sain ensimmäisen kaverini Ilarin, mutta ei se kiusaamista lopettanut. Ilaria taidettiin kiusata omalla luokallaan. Kiusaamista jatkui koko ala-asteen ajan. Se oli repimistä, potkimista ja nimittelyä. Lopulta jätin silinterihatun kotiin, koska se lensi ilmassa aivan liian usein. Kiusaamista jatkui, kunnes näytin supervoimani seiskaluokan leirikoulun saunassa. Silari Lauri saunaan! Silari Lauri saunaan! Silari Lauri saunaan! Kiitos kutsusta. Mielelläni. Saunominen on yksi lempiharrasteistani. No sehän nähdään. Sehän nähdään. Me höyrystetään sut ulos täältä. En oikein usko tuota. Se, joka on viimeisenä löylyissä, saa saunamajorin arvonimen. Se on muuten mä, aivan takuulla. Eipäs kun mä. Mä saunoin joka kesä Ukin kanssa juhannusyönä monta tuntia. Ja jos se olen minä, ette enää ikinä sano minua nimellä Silari Lauri. Silari Lauri, Silari Lauri. Sä et pääse siitä liikanimestä ikinä. Jere ja mä ollaan löylykunkkuja. Mutta hyvä on. Jos sä olet täällä viimeisenä, niin susta tulee virallisesti saunamajuri. Eikä Silari Lauri, eikö niin? Joo, lyödään vetoa. Jätkä tulee niin häviämään tän vedon. Meikä niin lähtee saunamajurina tästä saunasta ulos. Heitetään lisää löylyä, pojat. Kun yskittää. Pitää mennä hetkeksi alemmalle lauteelle. Oletteko kuulleet siitä venäläisestä miehestä nimeltään Vladimir Ladidzenski, joka kuoli viime vuonna Heinolan saunomisen maailmanmestaruuskilpailuissa? Hyi, että mikä kohtalo. Ehkä hänellä ei ollut samanlaista lämmönsietokykyä kuin minulla. Tai mulla. Mä menen vielä vähän alemmalle lauteelle.
Mikä meininki, Make? Et sä voi olla kisassa mukana, jos et pysy ylälauteella. Kuka teidän mielestänne on Suomen presidenteistä se kaikista merkityksellisin Suomen historian kannalta? Mä en saa enää happea. Polttaa kuin uunissa olis. Onpas mukavat lämmöt. Minun mielestäni Lauri Christian Relander on Suomen historiaan eniten vaikuttanut presidentti, vaikka hän harvemmin on esillä, kun Suomen historiasta puhutaan. Sekin on siis Lauri. Niin, ja hän käytti silinteriä lähes aina. Ai sen vuoksi säkin käytät, tai käytit silinteriä. Kyllä, ja käytän sitä edelleen välillä kotona. On kyllä kuuma. Alkaa huippaamaan. Minusta meillä on oikein kiintoisa keskustelu ja niin leppoisat löylyt. Eikö sulla tosiaan tunnu missään? No, tuntuu mukavalta. Saunominen on hyväksi sielulle. Mä meinaan pökertyä. Onpa harmillista. Meillä on niin hyvä keskustelu. Mä lähen. Lauri, sä voitit. Hei, mitä te teette? Lämpö karkaa. Tultiin julistamaan sut virallisesti saunamajuriksi. Kiitos kunnianimestä. On se kyllä kova. Siellä se vaan istuu. Tuu, Lauri. Me tarjotaan sulle kokikset voiton kunniaksi. Kyllähän kylmä Coca-Cola minulle maistuu. Malja Laurille, todelliselle saunamajurille. Malja Laurille. Siihen loppuivat Lauri Kultakannan vuodet kiusattuna koululaisena. Tapahtuman jälkeen minua kunnioitettiin koulussa saunamajurina ja sain aina yläfemmat Jereltä ja Makelta, kun tavattiin. He sanoivat minua myös äijäksi. Annoin heille kiusaamisen anteeksi. En jäänyt kantamaan vanhoja kaunoja. Minä kun näytin heille närhemunat. En tietenkään kirjaimellisesti. Sanonta näyttää närhemunat tarkoittaa, että joku uhkuu itsevarmuutta ja näyttää kilpailijoilleen, kuka on kuka. Sanonta on saanut alkunsa siitä, että ennen vanhaan närhemunien hankkiminen oli suomalaisille lapsille iso uroteko. Närhinäet piilottaa pesänsä hyvin ja sillä on loistava suojaväri. Olenkin pohtinut, että mahtoiko Lauri Christian Relander koskaan anastaa niitä varsinaisia närhemunia lapsuudessaan. Ainakin hän uhkui itsevarmuutta ja näytti kilpailijoilleen, kuka on kuka. Omalla tavallaan, niin kuin minäkin.